Tässä talossa te sovitte porukalla, te olette perustaneet joukkioita. Te vuorotellen saatanat tulette ulos autojen luokse, kun tulen kotiin. Olen tajunnut nämä asiat monia vuosia. Kaiken ydin tästä seuraamisesta tuhansien ihmisten voimin on se. Te seuraatte minua. Sitten lopuksi kajahtaa. Tuo Beerapun venäläinen perhe on yliveto seuraamisessa. Joka välissä tuo 145 ilmoittaa ja 142 myöskin tälle perheelle meidän liikkeistä. Heillä on suuri joukko ihmisiä ympärillä. Ne kiusaa minua herkkää ihmistä. Kun herään ja vedän verhot, 142 ja 145 alkaa toimia. Jos noi ihmiset luulee, ettei sitä tajua, kun seurataan, ne on väärässä. Sitten ruvetaan ilmastoinnilla kiusaamaan. Sain tiedon, että suihkuttaminen tuo ilmastoinnista kaikkea paskaa iholle ja silmille. Kylmässä on 2 talvea ne meitä pitäneet. Ei ne tulleet koskaan katsomaan minua kotiin, vaikka olin hyvin sairas. Minä en halunnut kuin tehdä työni hyvin ja elättää lapseni. Minutko olette halunneet, sekaiseksi senhän te saitte. Sisko lopullisen niitin löi arkkuun, mielisairaalaan toimitti. Minä olen ottanut poliisiin muutaman kerran yhteyttä, teidän jahtaamisen takia. Minun yksityisasiat ei kuulu Salmisen mulkulle. Pidä se jätkä mielessäsi. Sinä aloitit näiden muiden kanssa minun kiusaamisen. Sinä saatana kyttäät vuosia ikkunoiden edessä. Mene vittuun. Osta lada ja vittuile niillä. Minut olette tehneet sairaaksi ja sitten levittelette sitä pitkin maailmaa. Kuinka seko olen? Kuka tässä kaikessa on seko? Olen ollut mielisairaalassa, kun tytär monta vuotta herjaa ja huusi, eikä auttanut kotona mitään. Mitä helvettiä te ilmastoinnista nyt laskette, kun kaikki kuivuu ihmisessä? Tuo naapuritien huoltomies ei vaan jätä rauhaan. Kyllä minä olen sille kova pala, vaikka yritän olla vaan tavallinen ihminen. Ei nyt pyörisi samaan aikaan joka paikassa.